No niin, katsotaanpas minkä näköisiä torttuja tässä on tänä päivänä syntynyt oikein. Lapset on auttanut kovasti torttujen teossa. Valitettavasti kuvanlaatu ei ole paras mahdollinen, kun meillä on tällä tietokoneella tallennet. Mitäs isin leipuriapulainen sanoo? Minä olen tehnyt torttuja. Mitenkä se tehdään? Näytäpä. Pitää laittaa marmelaadia. Mitä marmelaadia se oikein on? Se on luumumarmelaadia, joo. Oi, onpa meillä jo vähi mennyt tuo marmelaadi. Pitää varmaan keittää uusi satsi. Niin. Oikein tarkkaan tätä. Noin, laitellaan vielä. Ja vielä yksi tosi hyvä juttu, mitä pystyn tekemään. Joo. Taas marmelaadia, noin. Voi vielä jotain tosi hyvää tehdä. No, ikinä ei voi olla liikaa marmelaadia, ei ole. Mm-hmm, joo. Ja sitten voi tehdä kahvitorttuja. Oi, nuo on isin suosikkeja kyllä. Ne näyttävät kuin kakkeja. No niin. Mitä pitäisi olla, niin tuolla vai kahvitorttuja? Tee vielä yksi tavallinen tylsä torttu, joo. Ei ole tylsä. Eikö? Mitään torttua ei ole tylsä. No ei, tietenkään. Koska kaikki ovat samat. Vain pahat tortut. Mutta ne kyllä on tosi hyviä ne pahatkin tortut, koska ne saa syödä heti pois. Ei vaan, minä tarkoitan tuommoisia ja pahoja, että on vielä raakoja ei pysty. Ai semmosia, no joo, no. Semmosia me ei tietenkään paista, eihän. Ja luumusta myrkytettyy, kun tuo luikinomena. No niin. No, nyt on. Oi, oi. Jopa nyt. Ja on täällä yksi aurinkoinen. Mikäs niistä on? Oi, siinä on se aurinkoinen, joo. Mä laitoin eniten marmelaadia sinne. Että aurinko, saanko minä syödä aurinkoinen? Saat, sinä varmaan sen syödä. Mitäs täällä tapahtuu oikein? Oletko sinä, Daniel, leiponut tänään? Joo. Mitä sinä leivoit? Olen tuossa minä. Taidat se olla sinä, joo. Hyvä. Mikäs ihme tanssi tämä tämmönen on? Oi sinua. Oi, oi. Ihme homma. Tämmönen hullujen huone tänään meillä. Mitä? Saatko tehdä tontun? Minne sinä sen tahan?